Me suostan olet heinähattu ja Vilttuossu kirja, jotka kertoo kahdesta siskoksesta, heinähattusta ja Vilttuossusta, niiden perheestä ja kaikista hauskasta ja jännästä, jota niille tapahtuu. Ja näitä heinähattu ja Vilttuossu kirjoja kannattaa lukea sen takia, että ensinnäkin ne on tosi helppo lukuisia, niissä on lyhyt ja iso teksti, joten nuoremmatkin voi lukea niitä. Sitten ne on tosi hauskoja ja niissä on tosi hyvä tarina aina, joka on tosi mukaansa tempaava. Ja sitten niissä on vielä kuvia, jotka niinku elävöittää sitä tekstiä. Ja sitten mekin ollaan luettu noita tosi paljon pieniä, ne on ollut meidän lempikirjoja.